Oppitunti 1. Avoin viestintä. Jos sinulla on lisää kysyttävää projektista, kysy rohkeasti. Kiitos. Arvostan tätä avointa viestintälinjaa, se helpottaa asioita. Täysin. Uskon, että selkeys auttaa meitä kaikkia pysymään samalla sivulla. Olen samaa mieltä. Ja se rohkaisee kaikkia osallistumaan aktiivisesti keskusteluihin. Kyllä, mitä enemmän jaamme, sitä parempia tuloksia saavutamme. Täsmälleen. Tunnen itseni varmemmaksi, kun tiedän, että voin ottaa yhteyttä aina, kun tarvitsen apua. Se on henki. Yhteistyö on avain menestykseemme. Odotan innolla, kuinka tiimityömme johtaa loistaviin tuloksiin. Minä myös. Jatketaan tätä vauhtia. Oppitunti 2. Ruokaostokset. Hei, oletko kokeillut tehdä ostoksia eri ruokakaupoissa viime aikoina? Kyllä, minulla on. On hämmästyttävää, kuinka paljon erilaisia niitä on. Tiedän. Joissakin kaupoissa on paremmat hinnat, kun taas toiset keskittyvät luomuvaihtoehtoihin. Täsmälleen. Kannattaa tutkia löytääksesi parhaat tarjoukset ja laatu. Olen samaa mieltä. Lisäksi saatat löytää uusia brändejä, joista todella pidät. Ehdottomasti. Löysin ainutlaatuisia tuotteita, joita en olisi muuten kokeillut. On hauska seikkailu nähdä, mitä jokaisella kaupalla on tarjottavaa. Täysin. Luulen, että tulen tavanomaiseksi tavaksi tutkia eri paikkoja. Hieno idea. Et koskaan tiedä, mitä aarteita saatat löytää. Oppitunti 3. Projektin koordinointi. Joten mikä on valitsemasi koodi tulevaa projektia varten? Taidan valita jotain yksinkertaista mutta tehokasta. Entä sinä? Okei, ymmärrän. On tärkeää, että olemme samalla aallonpituudella. Ehdottomasti. Ja löytyykö joku auttamaan tarvittaessa? Kyllä, varmistan, että saamme tukea koko prosessin ajan. Se on lohduttavaa. Se auttaa ymmärtämään, ettemme ole yksin tämän asian kanssa. Yhteistyö on avainasemassa, ja vahvalla tiimillä on suuri merkitys. Täysin. Odotan innolla yhteistyötä tämän projektin parissa. Sama täällä. Yhdessä saavutamme mahtavia tuloksia. Oppitunti 4. Suunnittelu eteenpäin. On todella tärkeää suunnitella etukäteen kaikki toteuttamamme projektit. En voisi olla enempää samaa mieltä. Oletko harkinnut tulevien menojen budjetointia? Kyllä, mielestäni on ratkaisevan tärkeää jakaa resurssit viisaasti alusta alkaen. Täsmälleen. Selkeä budjetti voi säästää meidät odottamattomilta yllätyksiltä myöhemmin. Ja se auttaa meitä priorisoimaan, mitä on tehtävä ensin. Oikein. Ennakkosuunnittelu antaa meille mahdollisuuden keskittyä tavoitteisiimme. Kyse on vain valmistautumisesta menestykseen. Täysin. Odotan innolla, kuinka huolellinen suunnittelumme tuottaa tulosta. Minä myös. Tehdään siitä yhdessä. Oppitunti 5. Luonteen piirteet. Oletko koskaan huomannut, kuinka Charlie Brown on usein niin toiveikas asioista? Täysin. Hän todella kamppailee epäonnistumisen pelon kanssa, mikä pidättelee häntä.
On mielenkiintoista, kuinka samanlainen hänen hahmonsa on monille ihmisille. Kyllä, ja sitten on Lucy, joka on aivan päinvastainen, töykeä ja ylimielinen. Täsmälleen. Hän näyttää ottavan vastuun ottamatta huomioon muiden tunteita. Mielestäni niiden välinen kontrasti korostaa erilaisia persoonallisuustyyppejä. Oikein. Se saa sinut ihmettelemään, kuinka heidän vuorovaikutuksensa vaikuttavat toistensa kasvuun. Se todella tekee. Ne molemmat osoittavat meille, että tasapainon löytäminen suhteissa on avainasemassa. Varmasti. Se on hyvä oppitunti itsemme ja ympärillämme olevien ymmärtämisessä. Oppitunti 6. Laatu ratkaisee. Oletko tutustunut muihin myymälöihin kyseistä tuotetta varten? Kyllä, mutta huomasin, että tämä on yleisesti ottaen parempi laatu. Se on tärkeää. Laadulla voi olla suuri ero pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Uskon, että kannattaa kuluttaa hieman enemmän johonkin kestävään. Täysin. Lisäksi hyvä tuote voi säästää rahaa myöhempään vaihtoon. Kyllä, ja usein tuntuu paremmalta käyttää jotain hyvin tehtyä. Olen samaa mieltä. Laadukkaat tuotteet tarjoavat yleensä myös paremman kokemuksen. Täsmälleen. Sijoitan mieluummin johonkin, joka kestää kuin tyytyä vähempään. Vaikuttaa siltä, että teit oikean valinnan tullessasi tänne. Oppitunti 7. Tunteiden ilmaiseminen. Sinun pitäisi todella puhua heille siitä, kuinka heidän toimintansa vaikuttivat Tiedän, sinuun. mutta itseni ilmaiseminen saa minut huolestumaan haavoittuvuudesta. Se on ymmärrettävää tuntea näin. Haavoittuvuus voi olla melko pelottavaa. Kyllä, mutta mielestäni se on myös tärkeää aitojen yhteyksien luomiselle. Täysin. Tunteiden jakaminen voi johtaa syvempään ymmärrykseen. Olen samaa mieltä, ja se saattaa jopa parantaa suhdettamme pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Kyse on turvallisen tilan luomisesta rehelliselle kommunikaatiolle. Olet oikeassa. Yritän kerätä rohkeuteni ja keskustella pian. Olen varma, että se on sen arvoista. Avoin keskustelu voi johtaa positiiviseen muutokseen. Oppitunti 8. Palvelumaksut. Peritäänkö tämän palvelun käytöstä lisämaksu? Ei, lisämaksua ei peritä ollenkaan, mikä on hienoa tietää. Se tekee siitä houkuttelevamman. Inhoan piilomaksuja. Olen täysin samaa mieltä. On virkistävää, kun yritykset ovat läpinäkyviä. Voinko saada vahvistuksen palvelun tiedoista? Tietenkin. Voin lähettää sen sinulle heti. Kiitos. Kun kaikki on kirjallisesti, tunnen oloni turvallisemmaksi. Täysin. On aina hyvä, että sinulla on selkeät asiakirjat mielenrauhan vuoksi. Arvostan apuasi kaiken selventämisessä. Oppitunti 9. Ruokailun mukavuus. On mukavaa, että he palvelevat sitä ruokailutilassa, se on erittäin kätevä. Olen täysin samaa mieltä. Se saa kaiken tuntumaan rennommalta ja nautittavammalta. Mihin aikaan he yleensä tarjoavat aterioita täällä? He alkavat yleensä tarjota aamiaista kello 7:00, mikä on täydellinen aikaisin herääville. Se on hienoa. Rakastan aloittaa päiväni runsaalla aamiaisella.
Sama täällä. Se luo niin positiivisen sävyn loppupäivälle. Täsmälleen. Lisäksi aterian nauttiminen miellyttävässä ilmapiirissä lisää kokemusta. Täysin. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan heidän aamiaismenuaan huomenna. Minä myös. On aina jännittävää löytää uusia ruokapaikkoja. Oppitunti 10. Koulutuksen käyttöoikeus. Oletko huomannut, että työpaikkojen ja korkeakoulutuksen saaminen on yhä vaikeampaa? Kyllä, se on huolestuttavaa. Kilpailu näyttää kovenevan vuosi vuodelta. Se todella on. Monet ihmiset kamppailevat löytääkseen taitojaan vastaavia mahdollisuuksia. Uskon, että lukukausimaksujen nousulla on merkittävä rooli tässä asiassa. Ehdottomasti. On masentavaa, kun koulutus tuntuu niin monen ulottumattomissa. Kyllä, ja se voi rajoittaa ihmisten mahdollisuuksia osallistua yhteiskuntaan. Täsmälleen. Tarvitsemme lisää ohjelmia, jotka tukevat kaikkien pääsyä koulutukseen. Olen täysin samaa mieltä. Muutoksen puolesta puhuminen on meidän kaikkien yhteinen vastuu. Yhdessä voimme työskennellä oikeudenmukaisemman tulevaisuuden eteen kaikille. Oppitunti 11. Rakkaat muistot. Minulla oli pienenä paljon muita leluja, mutta mikään ei ollut yhtä tärkeä kuin tuo nukke. Todella. Mikä teki tuosta nukesta niin erityisen sinulle? Se oli kuin kumppanini. Otin sen mukaan kaikkialle ja jaoin kaikki salaisuuteni sen kanssa. Se on niin söpöä. On hämmästyttävää, kuinka joillakin leluilla voi olla niin tunteellinen arvo. Täysin. Vielä nytkin muistan niin monia siihen liittyviä muistoja. Luulen, että emotionaalinen yhteys tekee tietyistä leluista unohtumattomia. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka ne voivat edustaa lohtua ja iloa lapsuudessamme. Varmasti. Ne muistot muokkaavat sitä, keitä me aikuisina olemme. Se on kaunis muistutus lapsuuden viattomuudesta ja mielikuvituksesta. Oppitunti 12. Varhaiset juhlat. Tiesitkö, että varhaiskristityt eivät alun perin tienneet, minä päivänä Jeesus syntyy? Todella. En tiennyt sitä. Milloin he alkoivat juhlia hänen syntymäpäiviään? Aluksi he juhlivat sitä tammikuun 6. päivänä, mikä on varsin mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista. Se osoittaa, kuinka perinteet voivat kehittyä ajan myötä. Täsmälleen. Kun he oppivat lisää, he mukauttivat juhlaansa vastaavasti. On kiehtovaa, kuinka historia muokkaa nykyaikaisia käytäntöjämme. Kyllä, ja se muistuttaa meitä siitä, kuinka tärkeää on ymmärtää juuremme. Täysin. Perinteiden juhliminen yhdistää meidät menneisyyteemme. On hienoa, kuinka nämä tarinat voivat tuoda ihmisiä yhteen. Oppitunti 13. Jaetut vastuut. On tärkeää, että me kaikki tunnustamme vastuumme yhteiskunnassa. Olen täysin samaa mieltä. Jos ymmärrämme tämän, voimme luoda positiivista muutosta. Kyllä, varsinkin kun otetaan huomioon Tsekkoslovakian uuden demokratian kohtaamat haasteet. On ratkaisevan tärkeää, että kansalaiset sitoutuvat ja ottavat vastuun tulevaisuudestaan. Täysin. Kollektiivinen vastuu voi johtaa valoisampaan, vakaampaan yhteiskuntaan. Täsmälleen.
kun kaikki osallistuvat, rakennamme vahvemman yhteisön. Kyse on yhtenäisyyden ja tarkoituksen tunteen edistämisestä meidän kaikkien Kyllä, keskuudessa. yhdessä voimme voittaa esteitä ja työskennellä kohti parempaa huomista. Toivon, että tietoisuus johtaa mielekkääseen toimintaan. Oppitunti 14. Juomatieto. Olen huomannut, että monista ihmisistä on tullut näiden juomien eri lajikkeiden asiantuntijoita. Kyllä, varsinkin käsityöjuomien ja artesaanivaihtoehtojen lisääntyessä. On kiehtovaa, kuinka paljon tietoa ihmisillä on makuista ja panimomenetelmistä. Täysin. Se osoittaa kasvavaa arvostusta laatua ja ammattitaitoa kohtaan. Pidän siitä, kuinka se rohkaisee ihmisiä tutkimaan ja kokeilemaan uusia Kyllä, asioita. ja se edistää keskustelua myös mausta ja mieltymyksistä. Täsmälleen. Kokemusten jakaminen juomista voi olla mukavaa. Se todella parantaa sosiaalisia kokoontumisia ja tekee niistä kiinnostavampia. En malta odottaa, että pääsen oppimaan lisää näistä juomista ja niiden ainutlaatuisista ominaisuuksista. Oppitunti 15. Tähtikirkkaat yöt. Rakastan katsoa tähtiä yöllä. Se muistuttaa minua pienestä runosta, jonka sanon aina. Ai, todella. Minkä runon sanot, kun näet tähdet? Se kuuluu jotenkin, tule, tuikki, pieni tähti, ja se saa minut aina hymyilemään. Se on niin suloinen runo. Se tuo monille mieleen lapsuuden muistoja. Täsmälleen. Aina kun olen ulkona, en voi olla lausumatta sitä katsellen ylös. Tähdillä on todella maaginen tapa inspiroida ajatuksia ja tunteita. He tekevät. Tuntuu kuin universumi kutsuisi meitä vähän unelmoimaan. Olen täysin samaa mieltä. Huomaatko usein olevasi ajatuksissasi tähtiä tuijottaessasi? Täysin. Jokaisella tähdellä näyttää olevan tarina, joka vain odottaa löytämistään. Oppitunti 16. Kadonneet matkatavarat. Toivon todella, että laukkumme eivät viivästy liian pitkäksi aikaa lennon jälkeen. Tiedän. Se on aina hieman stressaavaa, kun matkatavarat katoavat. Kyllä. Toivon vain, että voimme löytää heidät nopeasti, jos he eksyvät. Sama täällä. Niiden odottaminen voi olla niin vaikeaa. Ja vielä pahempaa, jos meillä on tärkeitä tavaroita pakattuna sisällä. Täsmälleen. Pidän aina välttämättömät tavarat käsimatkatavaroissani varmuuden vuoksi. Se on fiksu idea. Se tuo mielenrauhaa matkan aikana. Varmasti. Pysytään optimistisina ja toivotaan parasta laukkujemme kanssa. Samaa mieltä. Ja jos ne viivästyvät, hoidamme sen yhdessä. Oppitunti 17. Herääminen. Joten mihin aikaan haluaisit herätä aamulla? Voisitko ystävällisesti herättää minut kello 7? Haluan aloittaa päivän aikaisin. Varma. Varmistan, että asetan sinulle hälytyksen. Kiitos. Huomaan, että aikaisin herääminen antaa minulle enemmän aikaa valmistautua. Täysin. On mukavaa kokea hiljaisia hetkiä ennen päivän alkua. Kyllä, ja voi nauttia rauhallisen aamiaisen ilman kiirettä. Se kuulostaa täydelliseltä. Pidän myös melun vaimeana. Arvostan sitä.
Rauhallinen aamu tekee suuren eron. Ehdottomasti. Tästä on tulossa tuottava päivä. Oppitunti 18. Pesulapalvelut. Kuulin, että kellarin pesulatilat ovat erittäin tilavia ja siistejä. Kyllä, ne ovat. On niin helpotus, että meillä on mukava paikka pestä pyykkiä. Olen samaa mieltä. Puhtaat tilat tekevät töiden tekemisestä paljon miellyttävämpää. Lisäksi pidän siitä, että heillä on tarpeeksi koneita, joten sinun ei tarvitse odottaa kauan. Täsmälleen. Se on kätevää, varsinkin kun sinulla on paljon pestäviä vaatteita. Ja se, että vesi ei sisälly hintaan, helpottaa budjetointia. Se on totta. On mukava tietää tarkalleen, mitä odottaa kulujen suhteen. Kyllä, ja tarvittavien referenssien avulla varmistetaan hyvä ympäristö. Olen iloinen, että löysimme paikan, joka vastaa tarpeisiimme Oppitunti niin hyvin. 19. Helppo pääsy. On hienoa tietää, että liput ovat helposti saatavilla, etenkin tässä paikassa. Kyllä, se on iso plussa. Se tekee suunnittelusta paljon yksinkertaisempaa. Ja kun olemme turvallisuuden läpi, voimme rentoutua ja nauttia tapahtumasta. Täsmälleen. On mukavaa, kun ei tarvitse huolehtia pitkistä jonoista. Arvostan todella paikkoja, joissa asiakkaiden mukavuus on etusijalla. Sama täällä. Se parantaa kaikkien osallistujien yleistä kokemusta. Se todella tekee. Mitä odotat tapahtumalta eniten? Olen innoissani nähdessäni esityksiä ja nauttia tunnelmasta. Minä myös. Siitä tulee hämmästyttävää aikaa. Oppitunti 20. Venyttelyharjoituksen jälkeen. Harjoittelun jälkeen on tärkeää jäähtyä ja venyttää lihaksia. Täysin. Se auttaa estämään arkoja ja pitää sinut joustavana. Kuinka kauan minun pitäisi jäähtyä mielestäsi? Ihannetapauksessa noin 5–10 minuuttia riittää hyvään jäähdytykseen. Se kuulostaa järkevältä. Varmistan, että sisällytän venyttelyn rutiiniini. Hieno idea. Se ei vain rentouta lihaksia, vaan myös edistää palautumista. Minulla on aina parempi olo, kun otan aikaa jäähtyä kunnolla. Täsmälleen. Se on pieni investointi terveyteen, joka maksaa itsensä takaisin. Odotan innolla tämän sisällyttämistä harjoituksen jälkeiseen rutiiniini. Oppitunti 20. Väripsykologia. Onko sinulla vinkkejä, mitkä värit edistävät rentoutumista ja rauhallisuutta? Kyllä, pehmeät värit, kuten sininen ja vihreä, ovat loistavia luomaan rauhallisen ilmapiirin. Tuossa on järkeä. Ne muistuttavat minua luonnosta, joka on aina rauhoittava. Täsmälleen. Lämpimät neutraalit voivat myös lisätä tilaan kodikasta tunnelmaa. Pidän ajatuksesta käyttää värejä strategisesti kodin sisustuksessa. Kyllä, se voi todella muuttaa huoneen tunnelmaa. Harkitsen ehdottomasti lisää rauhoittavia värejä asuintilaani. Hieno valinta. Se saa kotisi tuntumaan rauhalliselta pakopaikalta. Olen innoissani kokeilla erilaisia väriyhdistelmiä. Oppitunti 22. Fake News Challenge. Oletko seurannut keskustelua valeuutisista ja niiden vaikutuksista yhteiskuntaan?
Kyllä, tämä on suuri ongelma, jonka kohtaamme tänään. On tärkeää olla tietoinen. Täysin. Väärä tieto voi levitä niin nopeasti ja aiheuttaa hämmennystä. Todellakin voi. Ihmisten on opittava tarkistamaan käyttämänsä tiedot. Täsmälleen. Kriittinen ajattelu on välttämätöntä tänä digitaaliaikana. Ja on tärkeää, että medialukutaitoa opetetaan kouluissa. Kyllä, muiden valistaminen tästä aiheesta voi auttaa torjumaan valeuutisten leviämistä. Olen täysin samaa mieltä. Yhdessä voimme luoda tietoisemman yhteiskunnan. Jatketaan keskustelua, se on elintärkeää tulevaisuudellemme. Oppitunti 23. Messujen kuunteleminen. On mielenkiintoista pohtia tämän maan tavallisten ihmisten massojen toiveita. Kyllä, kun sitä ajattelee, se on heijastus siitä, mitä yhteiskunta todella arvostaa. Täsmälleen. Heidän äänensä tulisi kuulla politiikasta ja muutoksesta käytävässä keskustelussa. On ratkaisevan tärkeää, että johtajat kiinnittävät huomiota yleisön tarpeisiin ja toiveisiin. Olen samaa mieltä. Yleinen mielipide voi ohjata päätöksiä, jotka koskevat kaikkia. Kun johtajat kuuntelevat, se lisää luottamusta ja rohkaisee kansalaistoimintaa. Kyllä, ja se auttaa luomaan hallituksen, joka todella edustaa kansalaisiaan. Se on ihanne. Yhdessä voimme pyrkiä yhteiskuntaan, joka arvostaa kaikkia ääniä. Jatkakaamme niiden toiveiden puolustamista positiivisen muutoksen aikaansaamiseksi. Oppitunti 24. Maukkaita löytöjä. Oletko maistanut kyseisen myyjän ruokia? Heidän naudanlihan ja juuston kuesadilla on uskomaton. Kyllä, minulla on. Se on yksi suosikkiasioistani, joita tilaan sieltä. Rakastan sitä, kuinka maut sekoittuvat täydellisesti, se on niin tyydyttävää. Täysin. Juusto sulaa juuri sopivasti ja naudanliha on maustettu hyvin. Arvostan myös sitä, kuinka nopeasti he valmistavat ruuan. Kyllä. Se sopii erinomaisesti nopean, herkullisen aterian nappaamiseen tien päällä. En malta odottaa, että pääsen takaisin hakemaan Minä uutta. myös. Se on ehdottomasti pakko kokeilla kaikille alueella vieraileville. Tehdään siitä pian suunnitelma. Oppitunti 25. Päivittäistä varaluettelo. Meillä on myös vähän munia ja voita, huomasin juuri sen. Huomioi. Haluatko jotain muuta, kun olemme kaupassa? Tällä viikolla voisin käyttää tuoreita vihanneksia salaatteihin. Hyvä idea. Tuoreet kasvikset tekevät aterioista aina terveellisempää ja maukkaampaa. Täsmälleen. Ehkä meidän pitäisi myös napata jotain välipaloja viikonlopuksi. Se kuulostaa täydelliseltä. Millaisia välipaloja sinulla on mielessä? Ajattelin ostaa siruja ja ehkä hedelmiä terveellisemmäksi vaihtoehdoksi. Hienoja valintoja. Varmistamme, että tarkistamme kaiken valitsemamme laadun. Varmasti. Laadukkaat raaka-aineet vaikuttavat aina aterioissamme. Oppitunti 26. Suositukset. Se kuulostaa hienolta. Onko jotain tiettyjä merkkejä tai malleja, joita suosittelisitte? Ehdottomasti. Olen suuri XYZ-brändin fani elektroniikassa, ne ovat luotettavia. Olen myös kuullut heistä hyvää. Entä heidän asiakaspalvelunsa?
Erinomainen. Heidän tiedetään olevan erittäin hyödyllisiä, jos ongelmia ilmenee. Se on lohduttavaa kuulla. Pidän aina parempana tuotemerkeistä, joilla on hyvä tuki. Ymmärrän, se tekee kokemuksesta paljon sujuvamman ja vähemmän stressaavan. Täsmälleen. Laatuun kannattaa panostaa varsinkin teknologiatuotteisiin. Varmasti. Lähetän sinulle tämän jälkeen luettelon suosikkimalleistani. Kiitos. Arvostan oivalluksiasi, ne todella ohjaavat päätöksiäni. Oppitunti 27. Älykäs elämä. On muutamia paikkoja, joissa on älykäs elämä, mutta ne ovat todennäköisesti hyvin harvinaisia. Kyllä, on kiehtovaa ajatella, kuinka monia tuntemattomia maailmoja voi olla olemassa. Eikö? Universumi on niin laaja, ja olemme tutkineet vain pienen osan siitä. Täsmälleen. Se herättää mielikuvituksen siitä, mitä saatamme tietää sieltä. Ihmettelen, millaisia sivilisaatioita voisi olla planeettamme ulkopuolella. On jännittävää pohtia mahdollisuuksia, erilaisia kulttuureja, teknologioita ja ideoita. Kyllä, ja kuinka he voivat nähdä maailmamme ja elämäntapamme. Tämä on ajatuksia herättävä näkökulma. Se saa sinut arvostamaan ainutlaatuisuuttamme. Täysin. Se on muistutus siitä, kuinka paljon meillä on vielä opittavaa maailmankaikkeudesta. Oppitunti 28. Matkasuunnitelmat. Suunnitteletko kiertoteitä tai sivuretkiä tiematkasi aikana? Kyllä, mielestäni olisi hauskaa tutustua mielenkiintoisiin kohteisiin matkan varrella. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Se lisää seikkailua matkaan. Täsmälleen. Olen kuullut, että lähistöllä on kauniita kansallispuistoja. Se olisi upea pysähdys. Luonto tuntuu aina virkistävältä. Kyllä, ja se on myös täydellinen tilaisuus upeille kuville. Varmistan, että pakkaan kamerani. Muistojen vangitseminen on välttämätöntä. Täysin. Lisäksi se antaa meille tarinoita jaettavaksi myöhemmin. En malta odottaa tätä matkaa. Kuulostaa siltä, että siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 29. Treeniasut. Tunnilla on suositeltavaa käyttää mukavia treenivaatteita ja urheilukenkiä. Se on hyvä tietää. Haluan varmistaa, että olen pukeutunut kunnolla harjoituksiin. Ehdottomasti. Mukavuus on avainasemassa, kun liikut paljon. Olen samaa mieltä. Käytän luultavasti suosikkiharjoittelulegginsejäni ja hengittävää toppia. Hieno valinta. Ne sopivat täydellisesti pysyä viileänä treenin aikana. Täsmälleen. Lisäksi haluan tuntea oloni itsevarmaksi harjoittelun aikana. Se on tärkeää. Hyvä olo pukeutumisessa voi lisätä motivaatiotasi. Kyllä, olen innoissani päästä liikkumaan ja aloittaa tämän kuntomatkan. Minä myös. Otetaan yhdessä kaikki irti harjoituksistamme. Oppitunti 30. Jouluasenne. On hämmästyttävää, kuinka jotkut ihmiset pitävät vapaapäivän jouluna, mutta kieltäytyvät lahjoittamasta rahaa köyhien auttamiseksi. On masentavaa nähdä tällaista anteliaisuuden puutetta lomakauden aikana. Täsmälleen. Joulu on antamista ja jakamista sitä tarvitseville. Kyllä, sen pitäisi herättää ystävällisyyttä ja myötätuntoa muita kohtaan.
On sääli, kun painopiste siirtyy vain henkilökohtaiseen nautintoon. Täysin. Jokainen ansaitsee vähän apua, varsinkin vaikeina aikoina. Olen samaa mieltä. Meidän kaikkien tulee pyrkiä vaikuttamaan positiivisesti yhteisöihimme. Kyllä, ja pienet ystävälliset teot voivat luoda aaltoiluvaikutelman. Muistakaamme antaa takaisin tänä vuonna ja innostaa muita tekemään samoin. Oppitunti 31. Selkeä visio. Käytin niitä koulussa maanantaina ja näin taulun selvästi. Se on upeaa. Sen täytyy olla valtava ero oppimisessasi. Se todella tekee. Ennen oli vaikea lukea muistiinpanoja kaukaa. Voin kuvitella. Hyvä näkökyky on välttämätöntä luokassa keskittymiselle. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon helpompaa kaikki on nyt. Olen iloinen kuullessani sen. Se voi todella parantaa yleistä koulukokemustasi. Kyllä, olen nyt varmempi osallistumisesta keskusteluihin. Se on upeaa. Kyse on siitä, että olet valmistautunut menestymään koulussa. Varmasti. Olen innoissani voidessani parantaa opintojani paremmalla näkemyksellä. Oppitunti 32. Epäeettiset käytännöt. Liiketoiminnassa on niin monia epäeettisiä käytäntöjä, kuten lahjuksia, takaiskuja, nepotismia ja kavallusta. On hälyttävää, kuinka yleisiä nämä ongelmat voivat olla joillakin toimialoilla. Kyllä, ne heikentävät luottamusta ja rehellisyyttä organisaatioissa. Täysin. Se luo myrkyllisen ympäristön ja vaikuttaa kaikkiin mukana oleviin. Uskon, että avoimuus ja vastuullisuus ovat ratkaisevan tärkeitä näiden käytäntöjen torjunnassa. Olen täysin samaa mieltä. Organisaatioiden on laadittava vahvat eettiset suuntaviivat. Kyllä, ja heidän pitäisi aktiivisesti edistää rehellisyyden ja oikeudenmukaisuuden kulttuuria. Se on välttämätöntä positiivisen maineen ja pitkän aikavälin menestyksen rakentamiseksi. Yhdessä voimme ajaa yritysmaailmaa, joka arvostaa etiikkaa ja rehellisyyttä. Oppitunti 33. Ainutlaatuiset sävyt. Kyllä, heillä on musta, ruskea ja jopa muutamia muita ainutlaatuisia sävyjä saatavilla. Se on mielenkiintoista. Pidän siitä, että tuotemerkit tarjoavat erilaisia värejä. Sen avulla jokainen voi löytää jotain omaan tyyliinsä sopivaa. Täsmälleen. Ainutlaatuiset sävyt voivat lisätä hauskoja vivahteita mihin tahansa asuun. Olen samaa mieltä. On jännittävää saada vaihtoehtoja vakiovärien lisäksi. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden ilmaista yksilöllisyyttäsi. Kyllä, ja se tekee ostoksista miellyttävämpää, kun sinulla on valinnanvara. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan heidän kokoelmaansa ja nähdä kaikki värit. Minä myös. Mennään etsimään jotain, mikä pistää silmään.